Nyt hän haluaa mennä omaan huoneeseen. Joo. Joo, siellä on sun auto. Joo, ja siellä on sänky ja siinä on nuo, jota soitellaan aina. Siinä on kiikku. Meikö nää kiikku? Koko ajan se touhua jotain, että meillä kyllä käy aika pitkäksi. Noin, no niin. Kiikku, tiutau, tiutau. Mikä nyt löytyy? Pallo. Pallo löytyy. Ja toinen. Oi, hyvä. Hyvä, hyvä. Tuommoinenkin pallomeri sillä on. Hau, hau. Tuuppa tänne koira. Tuu. Nakkaa palloa koiralle, nakkaa. Ei koske koiran kuppi. Ei, mummo ei tykkää. Joo, laatikot pitää aukua. Nyt kaatuu koiran kuppi. Noin, nyt lähtee sieltä kintas. Joo, patalappu lähtee sieltä nyt. Noin, ja nyt pannaan laatikko kiinni. Noin, nyt on onni ylimmillään, kun on kintas. Oi, oi, oi. Ei usko sitä noin hauskaa, kun on pataa kintas. Joo, se ei nuo aikuiset arvaakaan, miten pienestä se on ilo. Joo, ei koiran vesikuppi. Ei, se menee märäksi. Ei siihen, ei. Ei kun sinne, joo. Hyvä.